No niin, seuraavaksi puhutaan sitten kilpailullisista markkinoista, miten markkinat toimivat tehokkaasti ja miten mahdollisesti markkinat voivat myös epäonnistua. Eli tosiaan edellisellä videolla otettiin kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämän käsitteet tarkasteluun. No, tällä videolla sitten otetaan ne, niin hyödynnetään tuon monopolin hyvinvointitappion tarkastelussa. Mutta puhutaan ensin, miten täydellinen kilpailu, millaiset olosuhteet täydellisessä kilpailussa vallitsee ja miksi täydellinen kilpailu tuottaa niin sanotun parentotehokkaan lopputuloksen. Eli täydellisimmillään kilpailu olisi sellainen tavara, että ensinnäkin se meidän hyödyke, eli se vaihdettava tavara tai palvelu olisi mahdollisimman homogeeninen, eli siinä ei ole minkäänlaisia laatueroja eri myyjien välillä. Esimerkkinä nyt voisi ajatella vaikka sähkömarkkinaa, että meillä ei havaita minkäänlaista laatueroa riippumatta siitä, kuka sen sähkön on tuottanut ja minkälaisella tuotantomenetelmällä. Eli siinä voisi olla hyvä esimerkki semmoisesta homogeenisesta, ainakin niin kuin sen käytön kannalta homogeenisesta tuotteesta tai palvelusta. No sitten toinen tärkeä ehto on se, että niitä ostajia ja myyjiä täytyy olla markkinoilla riittävän paljon, että heidän välille syntyy kilpailua sekä ostajien että myyjien puolella. Ja lisäksi tietenkin ne ostajat ja myyjät on kaikki jollakin tavalla itsenäisiä toimijoita. Eli tästä niin poikkeuksen muodostaisi esimerkiksi kartelli. Kartelli tarkoittaa sitä, että esimerkiksi myyjiä voi ollakin useita, mutta he on sopineet keskenään, että mihin hintaan myydään. Ja tämmöiset kartellit tietenkin on laittomia, mutta niitä aina joskus sitten viranomaisten toimesta paljastuu, että tällaisia kartellisopimuksia on tehty. No sitten kolmas ehto on myöskin sitten tämmöinen, että informaation suhteen, että ostajat ja myyvät ovat tietoisia myös siitä, että mihin hintaan muut ostajat ja myyjät vaihtavat hyödykkeitä. He ovat myöskin tietenkin tietoisia siitä tavaran tai palvelun laadusta, eli siellä ei myöskään ole semmoista niin kuin epäsymmetristä informaatiota. Eli kaikki tämä tämmöinen vaihdanta käydään ihan täysin avoimin kortein, eli avoimin hintatiedoin, hinnat ilmoitetaan ja kaikki on tietoisia niistä hinnoista. Eli silloin puhutaan tämmöisestä täydellisen kilpailun olosuhteista. Ja tietenkään nämä harvemmin tämmöiset niin kuin täydellisen olosuhteen kilpailut täsmällisesti pätevät, mutta on tietysti joitakin markkinoita, joilla se tämmöiset olosuhteet voivat niin kuin ainakin kohtalaisen hyvin toteutua. No sitten toinen käsite, joka olisi hyvä ottaa tässä, kun puhutaan hyvinvointitarkastelusta, niin on tämä yleinen tasapaino. Toistaiseksi me ollaan tarkasteltu markkinoiden tasapainoa yhden yksittäisen tuotteen kohdalla. Eli puhutaan semmoista osittaistasapainotarkastelusta silloin, kun otetaan tämmöinen kysyntäkäyrä ja tarjontakäyrä yhdelle yksittäiselle tuotteelle. No, yleisellä tasapainolla tarkoitetaan semmoista tilannetta, että kaikki mahdolliset tuotteet ja palvelut on yhtä aikaa tämmöisessä kilpailullisessa tasapainossa. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että kaikki hyödykemarkkinat, eli puhutaan siis kaikista mahdollisista tuotteista ja palveluista, mitä markkinoilla on. Sen lisäksi myös työmarkkinat pitäisi olla tasapainossa, samoin pääomamarkkinat. Eli kaikki mahdolliset markkinat on yhtä aikaa siellä tasapainossa, missä kysyntä ja tarjonta ovat yhtä suuria. Ja tätä on alun perin tutkinut Leon Walras 1800-luvun loppupuolella, kirjoittanut tämmöistä yleisen tasapainon teoriasta, ja usein myöskin tähän yleiseen tasapainoon viitataan myöskin walrasilaisena tasapainona. Eli tämäkin idea yleisestä tasapainosta on jo kohtalaisen perinteikäs ja vakiintunut. No sitten vielä kolmas tämmöinen käsitteellinen asia on paretotehokkuus, viittaa Vilfredo Paretoon, joka oli myöskin
samoihin aikoihin kuin Walras, niin mietti tämän tyyppisiä asioita. Ja jos me ajatellaan, että miten nämä tuotannontekijät, eli resurssit on jakautuneet, ja tavallaan voidaan miettiä, miten varallisuus on jakautunut sitten myöskin ihmisten kesken taloudessa, niin me puhutaan tämmöistä allokaatiosta, eli allokaatio viittaa siihen, miten resurssit ja miten rahat jaetaan ihmisten kesken. Niin sanotaan, että tämmöinen allokaatio on paretotehokas, jos ei ole mahdollista parantaa ainakin yhden henkilön asemaa huonontamatta kenenkään muun asemaa. Eli mä otin nämä määritelmät nyt suoraan sieltä Kore-kirjan käsiteluettelosta. Tuossahan tuo allokaatiokin myös on määritelty, eli allokaatio on se, että kuka tekee mitäkin ja miten se jaetaan tuloksena. Se myöskin viittaa siihen, että myöskin työ me tarvitaan allokoida. No mä en käy näitä kaikkia erilaisia paretotehokkuuteen liittyviä käsitteitä, mutta periaatteessa ajatellaan, että jos meidän allokaatio on paretotehokas, niin silloin se on tavallaan ainakin teknisessä mielessä ei voida saavuttaa niin kuin parempaa allokaatiota. Eli jos tämmöinen paretoparannus olisi mahdollinen, niin silloin me voitaisiin ainakin auttaa aina vähintäänkin yhden henkilön asempaa paremmaksi ilman, että kukaan muu joutuisi siitä kärsimään. Niin totta kai tämmöiset parannukset kannattaisi tietenkin aina hyödyntää, jos sellaiset on mahdollisia. No nyt sitten tullaan tämmöiseen hyvin tärkeään hyvinvointitaloustieteen peruslauseeseen. Eli voidaan osoittaa, että jos meillä on tämmöinen täydellisen kilpailun olosuhteessa toimivat markkinat ja ne ovat yleisessä tasapainossa, eli kaikki mahdolliset markkinat on tasapainossa, niin silloin tämmöinen kilpailullisen markkinan tuottava tasapaino on paretotehokas. Eli tarkoittaa sitä, että silloin kenenkään, jos me ollaan tämmöisessä kilpailullisessa tasapainossa, niin kenenkään hyvinvointia ei voida lisätä ilman, että jonkun toisen henkilön hyvinvointi huononisi siitä. Eli tämmöisten kilpailuehtojen nojalla saavutetaan tämmöinen resurssien ja työn ja myöskin näiden rahan paretotehokas jakautuminen yhteiskunnassa. No se on hyvin tärkeä tulos, mutta sitten myöskin toisinpäin voidaan osoittaa toinen peruslause sanoo näin, että mikä tahansa paretotehokas allokaatio voidaan saavuttaa täydellisen kilpailun markkinoiden yleisenä tasapainoja, jos me sallitaan, että me alkuvarallisuuteen voidaan tehdä siirtoja. Eli tämä on myöskin tärkeä tulos siinä mielessä, että jos meillä on joku tietynlainen esimerkiksi tulonjako, halutaan esimerkiksi semmoinen kohtalaisen tasapuolinen tulonjako saada aikaan, niin sekin voidaan saada aikaan paretotehokkaasti kilpailullisten markkinoiden avulla, jos me niin kuin lähdetään niitä alkuvarallisuutta siirtelemään hieman henkilöltä toiselle. No tämä nyt liittyy siihen, että tietenkin tämä kilpailullinen markkina saattaa tuottaa semmoisen hyvinkin epätasa-arvoisen tulonjaon. Ja saattaa olla, että äärimmäisessä esimerkissä meillä on esimerkiksi yksi henkilö, joka saa periaatteessa kaiken koko omistaan periaatteessa kaiken melkein koko talouden ja kaikki muut jää vaille mitään. Ja sekin voi olla tämmöinen paretotehokas lopputulema. Mutta jos me ajatellaan, että tämmöinen ei kuitenkaan sitten yhteiskunnan hyvinvoinnin kannalta ole hyödyllinen allokaatio, että yhdelle annetaan kaikki ja kukaan muu ei saa mitään, niin me voidaan myöskin semmoinen tasapuolisempi tulonjako saavuttaa kilpailullisen markkinoiden tasapainossa, jos sallitaan se, että me se alkuvarallisuus allokoidaan tasapuolisemmin.
Eli siinä mielessä markkinat kyllä pystyvät ihan minkä tahansa tämmöisen paretotehokkaan tulonjaon tuottamaan yhteiskuntaan, kun vaan huolehditaan siitä, että lähtötilanteessa meidän omaisuus on riittävän tasaisesti jakautunut. Eli näitä pidetään hyvin tämmöisinä tärkeinä tuloksina siinä mielessä, että ne osoittavat tämmöisen kilpailullisten markkinoiden tehokkuuden. Eli ne pystyvät tuottamaan yhteiskunnan kannalta hyödyllisiä ja tehokkaita lopputulemia. No, mä mainitsin jo tuossa ehtoja tälle kilpailulliselle markkinoille ja myöskin sen, että ne voi joskus olla rajoittavia. Et hyvinvoinnin taloustieteessä tunnetaan myöskin tämän lisäksi tämmöinen käsite kuin markkinoiden epäonnistuminen. Eli aina tämmöinen kilpailullisten markkinoiden järjestäminen ei olekaan ihan helppoa eikä välttämättä onnistu. Ja tällä kalvolla olen sitten tuonut esiin tämmöisiä esimerkkejä tilanteessa, jossa markkinat toimivat huonosti tai ne ei toimi lainkaan. No, luonteva esimerkki on tietenkin, puhuttiin kilpailuista markkinoista, niin epätäydellinen kilpailu. Meillä voi olla esimerkiksi luonnollisia monopoleja, jotka eivät kohtaa kilpailua. Ja tästä mä mainitsen esimerkkinä esimerkiksi tämmöinen sähkön siirtoverkot ja sähkön jakeluverkot. Eli meillä ei ole järkevää rakentaa useita kilpailevia sähköverkkoja, koska se olisi ensinnäkin hirveän kallista ja sitten meillä oltaisiin näiden erilaisten kaapeleiden kanssa ongelmissa. Ja tämmöisestä käytetään termiä luonnollinen monopoli. Muita tämmöisiä on esimerkiksi myöskin vesi- ja viemäriverkot, on yleensä tämmöisiä luonnollisen monopolin tapauksia. Samoin esimerkiksi rautatieverkosto on yleensä ajatellaan luonnolliseksi monopoliksi. No, jos ei mennä ihan ääritapaukseen, tämmöisen monopolin tapaukseen, niin sitten mä mainitsin myös tuon kartellin, eli saattaa olla, että meillä on useita myyjiä, mutta he voivat tehdä jonkinlaista yhteistyötä ja sopia hinnoista, jolloin puhutaan kartellista. Ja kartellikin tietenkin sitten vähentää sitä kilpailua ja voi tuottaa yhteiskunnan kannalta tehottoman lopputuloksen. No, sen lisäksi tietenkin muita ehtoja olisi semmoinen informaation kulku, mutta monillakin markkinoilla informaatio voi olla epätäydellistä tai puhutaan myöskin epäsymmetrisestä informaatiosta. Tästä klassinen esimerkki on käytettyjen autojen markkina, jossa tietenkin myyjä yleensä tuntee sen autonsa paremmin kuin mitä ostajalla on mahdollista siihen tutustua. Ja tietenkin käytetyssä autossa saattaa olla jotain piileviä vikoja. Et tietenkin voi miettiä, että miksi se myyjä haluaa myydä sen autonsa. Onko siinä kenties joku sellainen vika, jota hän ei sit haluakaan ostajalle paljastaa, joka sitten paljastuu joskus vasta myöhemmin. No, tämmöisiä tietenkin käytettyihin autojen kauppaan liittyviä tämmöisiä erilaisia riitatilanteita tapahtuu aika paljon, joita sitten esimerkiksi kuluttaja-asiamiehet joutuvat puuttumaan. Mutta sitten tietenkin myös ostajan näkökulmasta, kun ostaja menee ostamaan käytettyä autoa, niin hän luultavasti myöskin niin kuin ottaa huomioon siinä sen mahdollisuuden, että siellä saattaa olla jotakin sellaista piilevää vikaa, jota hän ei itse pysty siinä ostotilanteessa havaitsemaan. Ja vaikka sit olisikin semmoinen niin kuin aivan täydellisessä kunnossa oleva käytetty auto, niin ostaja ei siihen kuitenkaan pysty ihan 100-prosenttisesti luottamaan, joten luultavasti sitten se myöskin painaa näitä käytettyjen autojen hintoja hieman alemmaksi kuin sellainen tilanne, jossa voitaisiin niin kuin aukottomasti osoittaa se auton kunto. No, sitten on myöskin erilaisia tämmöisiä, kutsutaan julkishyödykkeiksi, joissa periaatteessa se, että tietty kuluttaja ei, tai kaikki pääsevät nauttimaan näistä julkishyödykkeistä ilman, että ketään voidaan estää siitä. Tästä nyt olisi esimerkiksi tyypillinen ja ajankohtainen esimerkki olisi maanpuolustus. Eli se, että meillä on
meillä on hyvin toimiva armeija, niin lisää tietysti kaikkien meidän turvallisuutta ja luottamusta tulevaisuuteen. Mutta esimerkiksi jos joku pasifisti ei haluaisikaan verorahoja käytettävän maanpuolustukseen, niin siitäkin huolimatta myöskin se pasifisti tavallaan on sen maanpuolustuksen turvaamana. No muita tämmöisiä tietenkin on esimerkiksi poliisi. Me voisi myös ajatella oikeusjärjestelmää laajemminkin. Joten tämmöisissä tapauksissa markkinoilla ei tavallaan ole sellaista mahdollisuutta, että me voitaisiin hinnoitella oikeastaan tämmöisiä tuotteita kovinkaan helposti markkinoilla ja sitä kautta tuottaa niitä markkinoilla ilman, että julkinen valta puuttuu jollakin tavalla tähän julkishyödykkeiden järjestämiseen. No sitten neljäs tärkeä esimerkki on tämmöiset niin kutsutut ulkoisvaikutukset, ja näistä klassisin esimerkki on erilaiset saasteet. Eli se, että ei ole markkinoita jollekin tämmöisille erilaisille haitallisille päästöille, niin lisää sitä, että yritykset ja myös kotitaloudet tietenkin tuottavat enemmän jätettä ja saastetta kuin mitä silloin olisi yhteiskunnan kannalta optimaalista. Ja myöskin markkinoilla ilman jonkinlaista julkisen vallan väliintuloa, niin tämmöisiä esimerkiksi päästökauppaa, niin markkinat eivät niitä itsestään kykene ainakaan luomaan. Me puhutaan päästökaupasta hieman sitten myöhemmin seuraavalla videolla. Mutta otetaan ensimmäiseksi näistä nyt sitten tarkemmin käsittelyyn tämä epätäydellinen kilpailu, ja puhutaan hieman tarkemmin nyt tästä monopolin hyvinvointitappiosta. Ja tuossa kakkosluennon aiheella me puhuttiin hieman teknisemmin tästä yrityksen voiton maksimointiongelmasta. Eli tämä oli sieltä Leibniz-osioista kirjasta, ja me otettiin yrityksen voitto tuon tuotannon määrän funktiona, ja me jaettiin myöskin tämä voitto tähän kokonaistuloon ja kokonaiskustannukseen, ja sitten havaittiin, että optimiratkaisussa yritys tuottaa niin kauan paljon, että rajatulo ja rajakustannus on yhtä suuria. Eli saatiin tämä tämmöinen optimiehto, että MR ja MC on yhtä suuria. Tämä oli sieltä viime viikon aiheista. No nyt sitten, kun otetaan vielä tähän nyt sitten lisähuomautus, kun puhutaan monopolista. Ja nythän muistetaan edelleen, me viime viikolla puhuttiin siitä, että tämä tai kokonaistulo koostui kahdesta osasta, eli meillä oli hinta kertaa määrä, ja se hintahan muodostui nyt sitten siellä markkinoiden kysynnän mukaan, eli meillä oli tämä käänteiskysyntäfunktio FQ. Ja nyt jos mietitään tarkemmin, että mikä tämä rajatulo sitten on, me tämä nyt tavallaan sivutettiin hieman menemättä tarkemmin yksityiskohtiin, mutta mennään siihen nyt. Eli nyt jos me derivoidaan sitten kokonaistulofunktiota R, eli me saadaan se rajatulo. Eli sehän on siis se MR, marginal revenue, on siis tämän kokonaistulon derivaatta. Ja nyt kun derivoidaan FQ kertaa Q, niin täytyy käyttää tätä derivoinnin ketjusääntöä. Eli me voidaan ensimmäiseksi derivoida tuon F:n, eli tuon käänteiskysyntäfunktion suhteen. Eli me saadaan tuo F:n derivaatta kertaa sitten tuo Q. Mutta sen lisäksi meidän pitää myös derivoida tuon Q:n suhteen. Eli tietenkin Q:n derivaatta on pelkästään yksi, ja sitten se meidän pitää kertoa tuolla F:llä. Eli siitä tulee sitten tuo, mikä tällä kalvolla mä oon esittänyt toisessa järjestyksessä tosin. Eli toi rajatulo MR on siis yhtä paljon kuin se käänteiskysyntä FQ plus sitten se F:n derivaatta kertaa Q.
No, tämä on tärkeä tulos siinä mielessä, että jos me sitten verrataan tätä tähän kysyntäkäyrään, niin koska meidän kysyntäkäyrähän on laskeva, eli silloin tietenkin tuo F:n derivaatta pitää olla negatiivinen, jolloin me havaitaan, että tämä rajatulon täytyy olla aina pienempi kuin mitä tuo käänteiskysyntäfunktio F. Senhän mä oon tässä kalvolla nyt sitten perustellut. Eli tosiaan tuo derivaatta, F:n derivaatta on negatiivinen, koska tuo kysyntäkäyrä on laskeva. Ja sen takia toi sit F plus sitten se F:n derivaatta, joka oli negatiivinen, niin täytyy olla tietenkin pienempi kuin tuo pelkkä F. No jos me mietitään tätä, mitä tämä näyttää kuvioesimerkin puolesta, niin tässä kalvolla on tuo kuvio 7.13 otettu mukaan. Ja tälle kalvolle mä oon nyt sitten piirtänyt ton laskevan rajatulokäyrän MR. Eli me voidaan ajatella niin, että tämmöisessä kilpailullisen markkinan tasapainossa, jossa on paljon ostajia ja myyjiä, niin me päädyttäisiin tuohon tapaukseen, jossa tuo kysyntäkäyrä ja tarjontakäyrä, joka oli se rajakustannus, ne leikkaavat. Mutta koska tässä tapauksessa meillä on tämmöinen monopolivoimaa omaava auton tuottaja, niin se ottaa sen myöskin sen kysyntäkäyrän huomioon tässä hinnoittelupäätöksessään. Ja se asettaakin tuon rajatulon yhtä suureksi kuin rajakustannus. Ja koska tuo rajatulo, muistetaan, että se oli aina pienempi kuin mitä se käänteiskysyntäkäyrä, niin se rajatulokäyrä onkin paljon jyrkempi. Ja mä oon tässä kuviossa piirtänyt sen, lisännyt tuon tumman punaisen rajatulokäyrän, joka tässä kohtaa sitten tämä monopolivoimaa omaava yritys, se asettaakin sitten sen rajatulon ja rajakustannuksen yhtä suuriksi, jolloin sitten tässä monopolin voiton maksimoivassa kohdassa sitten tämä tuotanto onkin pienempi kuin mitä kilpailullisen markkinan tapauksessa. Eli huomatkaa tässä esimerkissä myös, että se, että miten rajatulo ja rajakustannus asetetaan yhtä suureksi, niin se määrää tämän tuotannon määrän, eli tuo Q-tähti määräytyy sen ehdon mukaan. Eli siinä voiton maksimoimassa kohdassa yritys tuottaa 32 kappaletta autoja myyntiin. Mutta hinta määräytyy sitten tuon markkinoiden kysyntäkäyrän mukaan. Eli me päädytään sitten tuonne pisteeseen E, jossa sitten hinta on 5440 euroa. Eli me voidaan ajatella niin, että kun se monopolivoimaa omaava yritys pyrkii maksimoimaan voittoa, niin se pyrkii samalla maksimoimaan myös tuottajan ylijäämää. Eli se on tuo tuommoinen violettiin vivahtava alue. Ja tuo violettialue on nyt suurempi tuossa pisteessä E, kuin mitä se olisi tämmöisessä kilpailullisen markkinan tasapainossa, jossa kysyntä ja tarjontakäyrät kohtaisivat. Eli nyt tavallaan toi sitten tuossa monopolivoimaa omaava yritys pystyy tavallaan viemään osan sitä, mikä kilpailullisessa tilanteessa kuluttaja saisi ylijäämää, niin nyt monopoli pystyy sitä omaa markkinavoimansa hyödyntämään ja ottamaan suuremman osuuden tuosta periaatteessa tuosta jaettavaksi jäävästä kakusta. No nyt sitten me voidaan hyödyntää tosiaan näitä kuluttajaylijäämän ja tuottajaylijäämän käsitteitä, joista me voidaan tehdä tämmöinen hyvinvointitarkastelu. Eli tässä kuviossa on merkittynyt nämä kuluttajan ylijäämä ja tuottajan ylijäämä tähän kuvioon. Eli kuluttajan ylijäämä on nyt tämmöinen hieman oranssin vivahtava alue, joka on merkitty noilla CS, eli Consumer Surplus. Ja sitten tuottajan ylijäämä oli taas tämä violetin, tämä PS-alue, eli producer surplus. Ja nyt kun mietitään sitten sitä yhteiskunnan kokonaishyvinvointia verrattuna tämmöiseen kilpailullisen markkinan tasapainoon, niin me nähdään, että täällä jää tämmöinen punainen kolmio, jonka ylinurkka on tuo piste E,
Ja sitten tuo kysyntä- ja tarjontakäyrien kohtaus on yksi ääripää, ja sitten tuo pisteen E-alapuolella on tuolla myöskin yksi. Eli tänne muodostuu tämmöinen punainen kolmio, joka mä oon merkinnyt sitten kirjaimella loss. Eli tätä viitataan nyt tällä monopolin hyvinvointitappiolla. Eli jos me vaihtoehtoisesti sen sijaan, että meillä olisi tämmöinen monopolivoimaa omaava yhtiö, meillä olisikin kilpailullinen markkina, jossa kysyntä- ja käyrä ja tarjontakäyrä muodostaisi sen hinnan, niin tavallaan mehän yhteiskunnan näkökulmasta menetetään tämä kokonaan tämä punainen alue tästä hyvinvoinnista. Eli tämä auttaa havainnollistamaan, miksi nämä kuluttajaylijäämä ja tuottajaylijäämä on edelleenkin hyvin hyödyllisiä käsitteitä, joita voidaan ymmärtää tämmöinen, miten esimerkiksi monopoli tuottaa tämmöistä hyvinvointitappiota yhteiskunnan näkökulmasta. Totta kai se monopoliyritys itse saa suuremman tuottajan ylijäämän, eli suuremman pääoman tuoton, kun se asettaa hinnan tuolla tavalla. Eli tämän tyyppisen päättelyn pohjalta periaatteessa aina monopolia tai monopolivoimaa omaava yritys sitten johtaa jonkinlaiseen tämmöiseen hyvinvointitappioon. No, kuinka sitten meillä voisi kenties sitten tämmöinen julkinen valta, eli valtio tai kunnat, kuinka voitaisiin tämmöisiä monopolin hyvinvointitappioita yrittää ehkäistä? No, tähän on tietenkin yritetty hyvin monenlaisia keinoja, mutta tyypillisesti se on aika hankalaa. Yksi tämmöinen luonnollinen keino olisi tietysti pyrkiä pilkkomaan se monopoli pienempiin osiin, jotta saatais lisättyä kilpailua. No, tietenkin tämmöistä on esimerkiksi Yhdysvalloissa on usein käytetty tämmöistä antitrust-lakia ja pyritty monopolia pilkkomaan. Mutta tietenkin, jos meillä on yksi monopoli pilkotaan esimerkiksi kahteen osaan tai vaikka kolmeenkin osaan, niin välttämättä se kilpailu ei siitä kauhean paljon vielä lisäänny. Ja tietenkin sitten, jos meillä se monopoli syntyy semmoisen niin kuin luonnollisen monopolin kautta, esimerkiksi on tämmöisiä suurtuotannon etuja tai niin sanottuja mittakaavaetuja, niin tietenkin sitten, että me pilkotaan se pienempiin osiin se monopoli, niin ne mittakaavaedutkin myöskin pienenevät siitä. No, usein sitten ratkaisuna tämmöisiin monopoleihin, varsinkin tämmöisiin luonnollisiin monopoleihin, tarjotaan sitä, että se pitäisi ottaa julkiseen omistukseen, eli kansallistaa. No, tällä on myöskin omat ongelmansa, eikä mun arvioinnin mukaan taloustieteen kirjallisuus mitenkään aukottomasti tue sitä, että julkiset monopolit pitäisi olla valtion omistamia. Ensinnäkin, jos lähtökohtaisesti ne on yksityisessä omistuksessa, niin se, että ne kansallistetaan, niin joko niille alkuperäisille omistajille täytyisi tietenkin maksaa siitä semmoinen kohtuullinen hinta, mikä taas sitten voi niin kuin lisätä verotaakkaa tai valtion velkaantumista. Eikä myöskään se, että sitten valtio omistaa jonkun suuren monopolin, ei välttämättä sit paranna sen monopolin tehokkuutta. Eli se voi käydä niin, että se tavallaan se hinnoittelu, tämmöinen aggressiivinen hinnoittelu saadaan kuriin, mutta sitten edelleenkään monopolilla ei välttämättä ole kannustimia toimia kauhean tehokkaasti, varsinkaan jos se verovaroin rahoitetaan, jolloin seurauksena saattaa olla, että meillä on hyvin kallis ja tehoton julkisen vallan omistama monopoli. No, sen vaihtoehtona, että meillä on tämmöinen julkisesti omistettu monopoli, meillä saattaisi olla esimerkiksi sitten yksityisten omistamia monopoleja, joita sitten julkinen valta pyrkii sääntelemään erilaisin mekanismein, esimerkiksi asettamalla jonkinlaisia hintakattoja tai sitten pääoman tuotolle erilaisia kattoja. No, näissäkin on omat ongelmansa, ne kyllä tietenkin siihen monopolin aggressiiviseen hinnoitteluun pystyvät vastaamaan, mutta myöskin taloustieteessä on osoitettu, että tämmöiset sääntely saattaa myöskin sitten heikentää myöskin sen yksityisen omistaman monopolin kannustamia
toimia tuottavasti tai saattavat johtaa semmoiseen esimerkiksi liiallisen pääoman vinoumaan. No sitten vielä neljäs mahdollinen keino, minkä tuon esiin, mikä toimii siinä tapauksessa, että meillä on useita näitä tämmöisiä paikallisia monopoleja. Tästä esimerkkinä voisi mainita nämä paikalliset sähköjakeluverkkoyhtiöt, joita Suomessa on tällä hetkellä yli 70 kappaletta, joilla on sillä omalla verkkoalueellaan on paikallinen monopoli, mutta niitä kuitenkin on maassa useita kymmeniä. Tämän tyyppisessä tapauksessa sit voitaisiin soveltaa semmoista Schleifferin esittämää mittatikkukilpailun käsitettä. Eli periaatteessa me voitaisiin pakottaa nämä paikalliset monopolit jollakin tavalla kustannuskilpailuun keskenään. Eli ikään kuin tavallaan ne kohtaisi kuitenkin sitten kilpailua tämmöisillä, ei todellisilla markkinoilla, mutta tavallaan tämmöisellä valtion säätelijän muodostamalla virtuaalisella markkinoilla. Ja itse asiassa vaikka näitä sähköjakeluverkkoyhtiöitä on paljon arvosteltu ja kritisoitu, ja myöskin tätä Energiaviraston valvontamalli on kohtanut paljon kritiikkiä viime aikoina, niin siellä puolella kuitenkin on tämmöistä niin kuin mittatikkukilpailun ideaa sovellettu jo vuodesta 2005 lähtien. Eli mun näkemyksen mukaan se on kuitenkin paljon paremmin onnistunut kuin monet muut luonnolliset monopolit. Ja itsekin olen tästä mittatikkukilpailusta julkaissut useitakin akateemisia artikkeleita ja olen myöskin Energiavirastoa auttanut kehittämään tätä mittatikkukilpailua entistä paremmaksi vuosien varrella. Eli näkisin, että tämmöisissä tapauksissa, joissa tämmöisiä paikallisia monopoleja on paljon ja jotka voitaisiin tavallaan pakottaa kustannuskilpailuun keskenään mittatikkukilpailun avulla, niin näkisin tässä paljonkin potentiaalia erilaisilla markkinoilla. Tietenkin tämmöisiä erilaisia verkostoja, esimerkiksi vesi- ja viemäriyhtiöt, kaukolämpö ynnä muut tämmöiset on hyvinkin paljon. Mutta sitten tulee mieleen myöskin esimerkiksi nämä viime vuosina paljon puhuttaneet sote-markkinat, joissa voi olla yksityisiä ja julkisia toimijoita samoilla markkinoilla ja kenties markkinavoimaa tietyillä paikallisilla markkinoilla. Eli tosiaan tämmöisen näkisin myös, että yleensä tämä monopolin hyvinvointitappion ongelma johtuu siitä, että kilpailua ei ole tarpeeksi. Eli monopoli ei kohtaa kilpailua. Joten sinänsä se omistaako sen yksityinen vai julkinen taho, niin se ei ratkaise sitä kilpailun puuttumista, vaan siinä mielessä mittatikkukilpailun idea on tavallaan hyvä, että se pyrkii sitä juurisyytä ratkaisemaan, eli sitä kilpailun puutetta. No hyvä, tämä on siis yksi tämmöinen epätäydellisen kilpailun tämmöinen tapaus, jossa markkinat epäonnistuvat. Seuraavalla videolla puhutaan sitten tarkemmin verokiilasta ja ulkoisvaikutuksia, ja kuinka sitten myöskin esimerkiksi jonkinlaisia haittaveroja voitaisiin käyttää ulkoisvaikutusten kitkemiseen.